Tässä 3, 2, 1, kunto. Kun olette ladannut gridin, kruupatkaa aseet, älkää koskaan mihinkään muu. Okei, homman nimi on se, että parkesti on kohde. Mennään aina läpi gateista yhtä aikaa. Mä sanon niin 3, 2, 1 ja sitten mennään läpi. Te läntäätte accelerator gateilla. Heti kun läntäätte, niin ruvetkaa alainoimaan sen acceleratorin mukaisesti. Mä lasken 3, 2, 1 sen jälkeen aktivoidaan. Pysy hitti, kaikki pysy hitti. Approach parkestan verran. Approach parkestan verran. Ottakaa lukka. Okei. 3, 2, 1. Tulta. Dive. Kiipät rangepalanit, tuhat kiipät rangepalanit, tuhat tukat takaa, kiipät rangepalanit, tuhat tukat takaa. Tulta. Vastuussa. Ei se haittaa. Okei, sitten. Makari oli kohde. Approach Makari. Sanaks on meitses. Kaamen approach. Approach jää perät päälle. 3, 2, 1. Tulta. Ammuttiin just. Ammuttiin justiin lasta päähän. Moni päästä! No! Se heräs tahan näin, kun se räjähti.